Tervetuloa mukaan Auralian kuoroleirille. Päivä alkoi pienellä infopläjäyksellä, jonka jälkeen alettiin avaamaan ääntä. Ja sitten nuottitelineet kasaan, näin ikään. Ja vihdoin päästään laulamisen pariin. Meillä on kevään ohjelmistossa paljon tuttuja kappaleita, joihin meidän kuorojohtaja Teemu on tehnyt upeat sovitukset. Ja sitten olisikin päivällisen aika. Ruoka ainakin maistui, melkein kaikki saatiin syötyä. Sitten käytiin vähän ruuan jälkeisellä happihyppelyllä, jonka jälkeen jakauduttiinkin pienryhmiin ja mentiin laulamaan omia stemmoja. Ja siinä meidän Aalto treenaa ennen kahvitaukoa. No hei, kattokaa mitä ihania herkkuja meille on taijottu. Siinä meidän ihanat emännät. Kahvia ei kyllä meinattu saada. Oli vähän teknisiä ongelmia. Ei mennyt niin kuin Strömsössä, mutta hei, sieltä sitä onneksi saatiin kuitenkin. Ja sitten mentikin taas harjoitusten pariin. Tää olikin selvästi kaikille tuttu biisi. Ja sitten olisikin päivä paketissa harjoitusten osalta. Siis vitsi, nämä päivät menee niin nopeasti. Tässä kohtaa osa lähti saunomaan ja osa uskalsi mennä jopa avantoon pulahtamaan. Ja sitten osa jäi harjoittelemaan perusmerkkilauluja. Tässä illan isäntä Ari pitää meille tietokilpailua. Pisteiden lasku. Ja voittajat! Sitten halukkaat sai tehdä itselleen tämmöisiä ystäväkoruja illalla. Sunnuntai-aamuna halukkaat sai lähteä pienelle kävelylenkille ja sitten sisällä oli vielä erikseen pieni jumppatuokio. Kiitos Miikku siitä. Vähän meinasi olla tuommoinen synkkä keli, mutta kyllä se aurinko sieltä tuli kanssa. Katsokaa miten ihania pieniä pajunkissoja siellä on. Ja sitten aamupalan jälkeen bassoilla olikin keittiön tiskivuoro. Ja voi että kun puhdasta tulee. Ja siellähän mitäpä muutakaan kuin laulettiin menemään. Ja sitten laulettiin myös ihan oikeasti harjoituksissa. Ja otettiin vähän lisärytmiä myöskin mukaan. Mutta tässä kohtaa meidän viikonloppu alkoikin olla sitten jo paketissa. Muutamat perusmerkkisuoritukset otettiin vielä tuohon leirin jälkeen. Kiitos, että olit mukana.